Morjesta, hyvä YouTube-väki, tässä meitsi motherfucking. Ja tervetuloa ulkoiluvlogin pariin, ja mukana on Kede! Kede! Moi! Moi, ja me ollaan täällä nyt oltu Justuksen kanssa nyt vähän, no, tultiin tähän Härmälän rantaan, mikä tää on, tähän Niemennokkaan, ja tultiin tänne ottaa vähän kuvia pihalle. Uskokaa tai jälkeen, me käydään joskus myös pihallakin. Ja joskus. Ei, joskus. Silloin kun peleiltä kerikee. Nyt on netti poikki, niin oli pakko lähteä pihalle. Ja ei oikein muuta. Vitu hyvä keli. Aurinko paistaa lämmin. Linnut siellä rallattelee puissa ja kaikki pitää hauskaa. Ja täällä on ihan helvetisti ihmisiäkin paikalla. Mut ei me niistä, kun ei nekään meistä, ainakaan toivottavasti. Ja en mä tiedä. Tuli vaan tämmönen hinku tehdä tämmönen pieni, lyhykäinen video täältä Niemennokasta täältä. Metsän siimeksestä. Vai mitä sanoo Kede? Te. Mut joo. Ei tästä tän kummempaa. Ollu heroinit nenässä. Mut joo. Lähtekää tekin ihmiset pihalle. Edes joskus. Edes hetkeksi. Kannattaa. Suosittelemme 5/5. Tässä varmaan nyt lähdetään käveleen tonne kaupoille päin hakemaan vähän shafkaa. Syödään hyvin ja juodaan hyvin. Ei siis alkoholia, vaan ylipäätänsä. Ja jos sitä tänään vaikka tekisi jonkin sortin video tästä näin mahdollisesti, mikäli tämä nyt on jollain tapaa onnistunut. Ja jos sitten vaikka tänään illalla striimaisi jotain. Tai mitään. Me täällä Justukin kanssa nyt lopetellaan. Nähdään ihmiset ja pitäkää hauskaa. Moi moi!